Tiesitkö, että kauan sitten keskellä tyyntä merta oli saari, jossa oli alkuasukkaita ja heillä oli suomalainen kuningas ja jumala? Kyllä vaan, mä kuulin tämän erittäin kiinnostavan tarinan mun iskältäni, joka on kuullut työkaveriltaan sen, joka on kertonut tätä tarinaa ympäri Suomea. Ja itse asiassa myös myöhemmin mä etsin tosta kyseisestä tarinasta tietoa, ja muun muassa Ilta-Sanomissa oli yksi artikkeli kirjoitettu tästä, mutta koska mä uskon, että kovin moni teistä ei tiedä tätä, niin mä haluan teille kertoa, että tää on tosi mielenkiintoinen tarina. Kuunnelkaa, mä tulen havainnollistamaan tätä paint-piirustuksilla, jotka mä äsken väsäsin. Tarinan päähenkilö on Otto Toivainen, joka opiskeli Jyväskylän Lyseossa, ja tiedettävä Otto Toivaisen isä, eli Otto Toivainen vanhempi, oli jonkin sortin rikollinen ja se oli joutunut vankilaan. Ja tämän vuoksi Otto Toivainen nuorempaa kiusattiin koulussa ja tuohon aikaan oikeastaan ainoa pakokeino oli poistua paikkakunnalta. Otto Toivainen meni koulun jälkeen harjoittelijaksi johonkin venäläiseen laivastoon ja joskus 1900-1920, joskus siinä säteellä, niin hän vaihtoi Välimerellä sellaiseen ranskalaiseen laivaan. Ja ne sitten meni matkustamaan jonnekin Tyynelle merelle, jossa lopulta tapahtui haaksirikko. Ja tämä Otto Toivainen rantautui jonnekin Fitsi-saarille. Ne, jotka ei tiedä missä on Fitsi-saaret, niin ne on keskellä Tyyntämerta. Tavallaan kun mennään Australiasta tai Uudesta-Seelannista niin kuin oikea ylämummon päin, eli siis koilliseen päin jonkin matkaa, niin siellä on Fitsi-saaret. Voitte vaikka jostain kartastosta kahtoa. Otto Toivainen siis haaksirikkoitui jollekin Fitsin saarelle, jossa alkuasukkaat otti Otot hyvin vastaan, joka oli aika yllättävää. He hyväksyivät hänet täysin niin kuin omaan joukkoonsa. Otto eli tuolla saarella kauan, ja jossain vaiheessa hän ihastui tämän kuninkaan tyttäreen. Tämän jälkeen mentiin pari vuotta eteenpäin, kun saaren kuningas täytti 50 vuotta ja kuoli äkillisesti, niin Otto, eli kuninkaan vävipoika, nousi tuon saaren uudeksi kuninkaaksi ja lähes jumalalliseen asemaan. Voitteko oikeasti kuvitella, joskus ennen ollut siis oikeasti suomalainen kuningas, joka on elänyt jumalan asemassa jollain tommosella alkuasukas saarella, tai just niinku jostain Roopeankka-kertomuksesta tai jostain muusta myytistä. Siinä vaiheessa, kun Otto Toivainen lähestyi itse tuota 50 vuoden ikää, hänen vaimolla alkoi olemaan sellainen fiilis, että hänen pitäisi kertoa jotain hänelle. Otto Toivainen tiimaili, että mistä on oikein kyse, ja lopulta tämä hänen vaimonsa kertoi, että aina silloin, kun kuningas täyttää 50 vuotta, niin siellä saarella on ollut monta vuotta sellainen traditio, että kuningas syödään. Tuolla saarella siis harrastettiin kannibalismia, ja siinä vaiheessa, kun kuninkaat täyttää 50 vuotta, he alkoivat olla syömistavaraa muulle kansalle. Ja tämän vuoksi kukaan kuningas ei ole koskaan tuolla saarella elänyt yli 50-vuotiaaksi. Miten kriipiä? Niin kuin voitte tietysti kuvitella, Otto säikähti tuota asiaa ja ainoaksi vaihtoehdoksi jäi paeta saarelta. Otto Toivainen siis karkasi vaimonsa kanssa saarelta ja sen jälkeen saarelaisista ei enää mitään kuulunut. Ja oikeastaan tästä tarinastakaan ei tuon jälkeen kuulu hirveästi, muuta kuin että kirjoissa lukee, että New Yorkissa Otto Toivainen oli elänyt loppuelämänsä, ja muistaakseni se oli jonkinlainen muurari. Näin ainakin mun isä sanoi, että hän olisi ollut muurari, ja hän kuoli sitten siellä loppujen lopuksi. Karlo Kuusamo on Jyväskylän Lyseosta valmistunut suomalainen New Yorkin konsuli. Hän on se henkilö, joka vuonna 1920 tai jotain sinne päin, joka kuuli Otto Toivaiselta itse New Yorkissa tuon tarinansa, kun Otto kertoi näitä hurjia seikkailuja, mitä hän koki tuolla Fitsi-saarilla ja Tyynellä merellä. Ja sen jälkeen itsessään Karlo Kuusamo toi tuon tarinan myös Suomeen, joka on sitemmin levinnyt. Ja mun käsittääkseni tästä Otto Toivaisesta on Jyväskylässä myös, varmaan siellä Jyväskylän Lyseossa jonkinlainen patsas. Tästä en ole yhtään varma, mutta jyväskyläläiset, jos tiedätte jotain tästä tarinasta, niin konfirmoikaa toi tieto. Mutta kuitenkin tässä oli tää aivan loistava tarina, jonka mä kuulin mun isältäni, joka kuuli sen omalta työkaveriltaan. Ja mä olin niin vaikuttunut tästä tarinasta, että mä koin tarvetta kertoa tämän teille katsojille. Ja tosiaan tästä ei löytynyt mitään tietoa netistä, ainakaan mä en itse löytänyt muuta kuin toi Ilta-Sanomien juttu. Ja tää oli hyvin kiinnostava juttu, voitteko oikeasti kuvitella, että jotain tommosta on voinut oikeasti tapahtua joskus. Kaikki ei välttämättä osta tätä tarinaa, mutta mun mielestä tuossa on järkeä, ja ainakin isän mukaan, ja nimenomaan hänen työkaverinsa, joka tietää enemmän tästä tarinasta, hänen mukaan aivan oikeasti kirjoissa on hänen Otto Toivaisen kohdalla, että hän on toiminut Fitsi-saarella kuninkaana ja jumalana. Oikeasti niinku asiakirjoissa lukisi tolla tavalla. Uskokaa tai älkää, mutta tämä video oli nyt tässä ja mä toivon, että te nautitte tästä tarinasta ja voitte kertoa tuota eteenpäin. Tää on hyvin kiinnostavaa, että näin on joskus tapahtunut. Oikeastaan mitään muuta tällä kertaa mulla ei oo. Oli hauska tällä kertaa tällainen NS normaalimpi video, että mä puhun tälleen normaalisti kameralle. Enkä aina sekaisin. Minä oon Vili! No.
minä olen Robert, paitsi että Robert ei puhu. Mutta kuitenkin nautin tästä kovasti. Nyt siirrytään katsomaan Suomen jääkiekkopeliä. Tosiaan tämä on kuvattu maanantaina, eli nyt tulee Kazakstanin peli. Nähdään seuraavassa videossa, mitä ikinä se tuleekaan olemaan. Joten see ya later, bitches. Ja muistakaa, jos olette joskus koulukiusattuja, joskus tulevaisuudessa, saatatte olla jonkun pienen saaren kuningas tai jumala. Kuka tietää? No, pitäkää unelmista tänne kiinni. Moro!